tehnika. Hogy csinálod? Jó, jó. Nekem, hogy te hogy csinálod? Jó, így ez az, így két kézzel, így nyomszom. Annál jobb lesz a kenyér, nem? Igen. Ki van dolgozva tészta? Kétos. Thank you.
Most mi ez, hogy így megy a nyíl? Ei pystykö kameramies auttaa minua 3 aikaa?
Szóval nem egy Krista, basszom, tervután. Szóval szóltam tényleg, omi bízért, itten vikara bízna üks. Üllötös bíz, joka monet teistä ehkä tunteekin. Taisko sen biisin nimi oli Niina, joka omistaa mun kaverille Niinalle? Tää seuraava biisin nimi on Voisitko sama? On kulma. Tää on eka yhdessä teko biisi. Tää on pääskä tsiikas, et siin on pitti istuttaa sakoissa.
15.800, következő 41.499, 6.565, következőt nem látni, 5.950, 599, 900. Afrikkalainen kulttuuri korostaa miehen oikeutta hallita perhettä ja yhteiskuntaa. Eurooppalaisten mukanaan tuoma läntinen kulttuurimalli on juurtunut hyvin hitaasti. All my troubles seem so far away. Now this is over, they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. So I have to go, I don't. Love was such an easy game to play. But though they may
poika. Hyvä poika. Oma poika. Muutama ikäsi pentuja itsellä. Tuntui ihan hyvältä. Oli eilen soittamassa tyttären häitä. Malmilla. Onko tiedät, missä on Malmi? Joo. Ai jää, meni hyvin. 160 ihmistä. Paljon drinkkejä. Hei, pojat. Oma ollut. Ei tehtaan ollut. Oma ollut. Niin on lävypoika. Sano lävypoika. Niin on tyttären mies. Teki itse ollut. Kiitos. Hyvä. 6%. 6%. Ei keski ollut. Tupla. Odota vähän, minä hain avaajan. Close the gate, it's set up.